Nyt, kuulkaa, se on semmonen asia, että rupes tuo pelaaminen maistumaan ihan puulta. Rupes puu maistumaan siinä, vaikka maistukin kahvi, mutta maistuu puu. Niin nyt pitää tehdä sitten video tästä. Mulla on tässä saijakasvi. Saijakasvi, kutsun näitä saijakasviksi, kyseessä on... Kyseessä on bromelia. Tarkenna poika. Kunnolla se tarkennus. Kunnolla se valo tänne asuntoon. Näin. Täällä on zebraraitaa. Mä oon ennenkin näyttänyt mun ihanaa bromeliaani, koska mä oon hänestä äärimmäisen ylpeä. Mä kutsun häntä saijakasviksi. Tässä näette esimerkin toisessa vaiheessa olevasta bromeliasta. Kyseessä on enfyymikasvi, elikkä... Oho, ei saa huutaa. Enfyymikasvi, niin se tarkoittaa sitä, että ovat sademetsissä puiden oksilla kasvavia kasveja. Näin. Ja tärkeintä näiden tämmösten kasvien hoitamisessa on se, että sulla on siellä tötterön sisällä vettä, eli tänne tötterön vettä, näin. Niin näin heitä hoidetaan. Ja tämmönen on kukinto sitten siinä. Tässä enfyymi bromeliassa on tällainen kukinto, ja jossakin voi olla toisenlainen kukinto. Esimerkiksi tässä oli semmonen miakka, tässä saijabromeliassa. Näin. Täällä on vielä kukintavaihe kesken, ja hän ei poikasia tee vielä. Täällä taas saija on kukkinut oikein rehevästi. Hänellä on kaksi lasta. Kaksi kappaletta lapsia on saijalla. Ja saija itse on vielä hyvinvoinnissa täällä. Kasvattaa lapsiansa. Näin minä hoidan. Saijan kukintopötkö näkyy siinä, leikattu pois. Kukinto on aikoja sitten jo kuollut pois. Ja hänen kaksi lastaan erottuu selvästi tästä, että siellä hänellä kasvaa kaksi lasta. Ja saija itse on täällä alla. Sitten kohta kamera viedään tonne lihansojakasvikuutioon, niin saatte sitten nähdä, mitä sinne kuuluu. On iltalääke aika. Hetki pieni. Yksi iltalääke, ei vielä niitä kaikkia. Saijan väri on vihreä.
asiat on mulle tärkeitä. Nämä asiat on mulle tärkeitä. Ja sit mä tahdoin kertoa teille vielä siitä, että... Niin. Että orkideoista mä en vielä voi näyttää, mutta mulla tapahtuu kasvua heidän kukkavarsissaan. Mulla on kaksi kappaletta myös orkideoita. Ovat myös enfyymikasveja, jotka kasvavat siis puidella oksilla luonnossa sademetsissä. Kuten bromeliat. Kun minä hoidan kasvejani, minä käytän siihen sellaista vettä, joka on seisonut, niin siitä haihtuu haitalliset ainesosat kasveille siitä vedestä pois, kun sitä seisottaa. Suosittelen kaikille kasveharrastajille sitä, että seisotatte sitä vettä, kun hoidatte kasveja ämpärissä jossakin, vaikka sitten kylpärissä seisotatte sitä vettä. Niin kasvine kukoistavat ja voivat paremmin. Mutta nyt jouduin lisäämään ämpäriini vettä. En voi vielä hoitaa orkideoita, joten siitä tehdään erikseen video siitä orkideoista. Mutta tällä kertaa nyt vielä tähän videon päätteeksi, mä näytän teille, miten mun lihansyöjäkasvini voivat. Tervetuloa katsomaan. Tervetuloa katsomaan. No niin. Nyt hoidamme lihansyöjäkasveja. Eli täällä on kihokki. Täällä on tötterölehti. Luonnon tämmösiä kasveja, joita en tunnista. Erityisen ylpeä olen tästä sammaleesta, mikä on tullut kasvattamon mukana. Sitten mulla on kaksi kappaletta kärpäsloukkuja. Toinen kärpäsloukuista on huomattavasti pienempi kuin toinen, koska hän kukki. Kutsun myös häntäkin saijaksi. Täällä on saijoja aika paljon täällä asunnossa. Niin. Aika monta saijaa täällä sitten on. Täällä asunnossa kämpässä on saijoja paljon. Niin. Näin. Niin. Ja tötterölehti toimii sillä tavalla, että... Näissä tötteröissä on ruuansulatusnestettä, sinne menee hyönteinen. Kihokki toimii sillä tavalla, että näissä kielekkeiden päässä on tahmeata limaa ja sinne joutuu saaliseläimet. Tai hyönteiset, ei nyt eläimi ihan sen tässä, mutta hyönteiset joutuvat sinne sitten. Ja kärpäsloukku, kaikki varmasti tunnistavat kärpäsloukun, niin loukku napsahtaa kiinni, kun saalis tulee sinne. Näin ikään, kohtaa varmaan täytyy ruokkia, että täällä on poikasia on täällä. Tuolla on poikasloukkuja. Ja sit mä tykkään näistä luonnonkasveista, joita mulla täällä on. Tästä ehkä pitää viharventaa. Mutta katsotaanpa sitä sitten ja... Näin. Ihnusypärissä ja... Mä tykkään hei ihmiset kuulkaas kasveista. Suosittelen kaikille kasviharrastusta. Jos on kysymyksiä kasveista, niin multa voi kysyä. Sanoisin, että tiedän kasveista aika paljon. Mutta nyt... Thank you.
se on kaikkea hyvää kaikille.